hätätapaus. Voitko äkkiä tempaista jostain koneen, jolla pystyy muuttamaan aikaa, koska kaadoin Kisun vahingossa iltalenkillä ja hän suuttui niin, että minusta tuntuu, että hän nylvää minut elävältä, jos hän näkee minut vielä. Eli haluat muuttaa vai aikaa ja mennyttä? Tuo kuulostaa melkein mahdottomalta, mutta okei. 10 minuuttia myöhemmin. Tässä on tämä oikokkone. Sinä vain menet tähän, katsot näillä ylimmillä kiikareilla aikaa ja sitten sinä pääset siihen aikaan. Kuulostaa hyvin yksinkertaisella, mutta voisitko silti tulla mukaan, koska minusta tuntuu, että sähläisin kuitenkin jotain. Ilman muuta voin tulla mukaan. Odota vain hetki, että saan syötyä viimein ruokatauollani ansaitsemani ananasdonitsin loppuun. Ei kun meidän on mentävä nyt heti. Okei, selvä, mutta me emme mene yhtään kauemmas kuin siihen, mihin meidän pitää. Eli näin ja sitten, hei, tässä se kohta on. Tasan kello 17.05. Okei. Hei, odota hetki. Minä unohdin, että minun piti vielä pistää yksi toinenkin osa tähän koneeseen. Höpön. Kaikki menee juuri niin kuin suunnittelit. Miksi me olemme jossain sademetsässä, jossa on trooppisia kaloja jostain kumman syystä kirahveja? No kun olemme kello 17.05 jossain Amazonian sademetsässä vain sen takia, että unohdin asentaa tuohon aparaatiin paikkasysteemin, jotta voisimme valita mihin paikkaan menemme. Olemme jossain 500 kilometrin päässä oikeasta kodistamme. Haluan nyt vain kotiin äkkiä, ihan sama, vaikka Kisu nylväisikin minut elävältä. 1 tuntia myöhemmin. Joko näkyy jotain? Tämä on varmaan 500 kerta, kun kysyt tuon saman asian, mutta kyllä, löysin juuri tämän varausen, jota tarvitsenkin. Mutta tuohan on ananasdonitsi. Se ei ole sitä, miltä näyttää. Eli kun asetan tämän tuohon, niin nyt se on oikein. Nyt voit valita, mihin menemme. No viimein. Joo, tonne. Jes, olemme nyt oikeassa paikassa oikeassa ajassa. Nyt menen vain korvaamaan virheeni ja kaikki on okei. No miten ajoit hämätä mennyttä itseäsi? Miten niin mennyttä? Minä olen tässä. No kun mennyt sinä on siellä lenkillä ja sinä olet täällä kanssani. Eli olen niin kuin nykyinen minä. Kyllä vain. Aivan niin kuin sanoin. Mennyt sinä on tuolla lenkillä ja sinä olet täällä kanssani. Miksen nyt vaan voi hypätä tuonne keskelle mennyttä minää ja Kisua, kun voit ihan yhtä hyvin piileskellä täällä pensassa. No kun sitten ne näkevät sinut ja sitten voi käydä köpelösti. Aha, eli mennyt minä voi tappaa tulevan minän. Kyllä vain. Tämä on erittäin sekavaa, joten tee sinä jotain. Sinä et ole minä. Selvä. Hei, haluatteko erikoisen kahvienergin? Se on erittäin hyvä ja maukasta ja tietysti olette paljon virkeämpi lenkillä. Kiitos, ei. Ei, et saa kaatua, se olisi kamalaa. Niin olisi, mutta miksi sinä olet täällä? Ihan vain katselen paikkoja. Just joo, ihan normaalia sinä. Okei. Jatketaan keskustelua. Niin mihin me jäimmekään? Niin, ne muotitopit on nykyään niin upeita. Hei, uskon, että taatusti haluatte sen kahvienergin, mutta ette vain uskalla pyytää. Joo, emme halua mitään sinun ihme kahvienergiasi. Mene pois, meillä on keskustelu kesken.
olen ihan mutainen. Tästä saat vielä maksaa. Ei, en halua. Ei tuo niin kamala ole. Kuule, mitä jos... Hei, kuulostaa erittäin mainiolta idealta. Missä nähdään? Minun verstaallani tasan 5 minuutin päästä. Okei. Minun täytyy jo rientää. On paljon tekemistä. Verstaalla. Hei jes, viimein ruokatauko. Ihanan toksuinen ananas donitsi. Hätätapaus. Voitko äkkiä tempaista jostain koneen, jolla pystyy muuttamaan aikaa, koska kaadoin kisun vahingossa iltalenkillä ja hän suuttui niin, että minusta tuntuu, että hän nylvää minut elävältä, jos hän näkee minut vielä. Siinähän sinä, minä olen etsinyt sinua kaikkialta. Miten niin? Kehitin uuden malliston. Tässä on upein vaatteeni. Sen nimi on Mudan viemää, eikä olekin upea Desin asu. Joo, mitä jos nuo yhdistäisi siihen muotitoppiin? Etkä ole enää vihainen? En, sain juuri malliston tehtyä ja se pisti minut yli miljoonin euron voitolle. Oi, miten loistavaa. Nyt äkkiä mennään viettämään jokin tosi kiva päivä niillä sinun voittorahoillasi. Joo, mainostetaan samalla tätä minun uutta tyyliäni. Joo, eli siis moi kaikki. Tässä on mun uusi tyyli. Se syntyi siitä, kun mä kaaduin mukaan lammikkoon. Eikö se olekin upea? Voi että. Rakensin siis yhden suuren koneen ihan turhaan.